Etsittiin asuntoa perheelle jo pidemmän aikaa. Tarve oli yhdelle lisähuoneelle ja päädyttiin sitten siihen, että muokataan meidän tarpeita vastaavasti niin asunto ja löydettiin tällainen vanhasta kivitalosta kaksio, josta nähtiin, että saataisiin aika helposti muokattua sitten se yksi lisähuone. Sitten päädyttiin Fiksusti Oyn sivuille ja pyydettiin heiltä tarjous. Meillä oli oma näkemys siitä, miten tämä voitaisiin saada toimivaksi kokonaisuudeksi, ja tässä yhteydessä sitten saatiin hyvää tukea myös Fiksusti Oyltä. Urakan aloitus onnistui hyvin ripeästi ja päästiin sitten aloittamaan projekti suunnitellusti. Mitään suurempia yllätyksiä ei tullut vastaan, mutta tietenkin aina remonttiin kuuluu pienet säädöt, mutta niistäkin sitten päästiin hyvin yhteisymmärrykseen ja etenemään. Ja remontti kulki sitten sillä tavalla, että päästi muuttamaan elokuun alussa. Tämä remontti alkoi huhtikuun lopussa, eli tässä kun tehtiin kaikki pinnat ja kaikki uusiksi, niin se tietenkin otti oman aikansa. Ollaan tosiaan hyvin tyytyväisiä tähän remontin lopputulokseen, eli viimeistely on ollut kyllä ihan ensiluokkasta. Ja jos nyt esimerkkinä mainitsee, niin tässä olohuoneessa on noin katossa olevat vanhat kipsikoristeet kaivettu hienosti esiin. Jalkalistutus, mikä tähän tuli, ja ovien listat, niin ne on viimeisen päälle kyllä tehty. Ja samoin kylpyhuoneen laatutus on oikein erinomaisesti viimeistelty.